No niin, hei kaikki Kulttuuriviikon väki ja kaikki muutkin, jotka olette siellä kuulolla. Huhtikuun viimeistä lauantaita ja Kittilän Kulttuuriviikon viimeistä tapahtumaa, eikö näin? Mahtavaa. Mahtavaa olla mukana, Ralla Group täällä siis. On aivan huikeaa, kun meilläkin on muutama konsertti nyt tältä keväältä peruuntunut tämän vallitsevan tilanteen takia, niin mahtavaa olla täällä hämärässä tai itse asiassa aika pimeässä ylärisalissa. Tämän illan laulut meillä on aika lailla jälleen taas sieltä laulusiulosta, mutta kyllä me vähän nyt tänä iltana poiketaankin. Ei kaikki löydy laulusiuloista, mutta nyt me kyllä kerrotaan sitten, että mitä kaikkea me lauletaan. Ja ihan ensimmäiseksi me lähdetään ehkä siihen meidän parhaaseen vuoden aikaan, siihen Kaamokseen. Kaamokseen meitä vie kaksi, johdattelee kaksi laulua. Ensimmäinen on Kaamoslaulu, johon sävellyksen on tehnyt tämä meidän Alatermäsen Elina. Sanat on Mirjami Keskitalon ja tämä löytyy kyllä sieltä laulusiula ykkösestä muistaakseni. Ja toinen Kaamoslaulu on sitten Mirja Vaittisen sekä säveltämä että sanottama ja sen nimi on pelkästään Kaamos. Nyt ota mahdollisimman hyvä asento, missä oletkin. Riikalle terveisiä, se rupasi olla verkkareissa jossain siellä kotona. Rumissa verkkareissa Riikan tuntien, mutta ota hyvä asento ja lähdetään. Pistä silmät kiinni ja kuvittele, että meillä ei aurinko paistakaan, ollaan keskellä Kaamosta. Thank you.
hammaslauluinen saunen uupuneen. Muistot vain, kukat jäätyneet jää. Jossain herättää uudelleen sävelmä, joka vie aurinkoon elämään. No niin, sitten päästin talvesta kohti kevättä ja tuntureita ja. Niitähän meillä piisaa. Niitähän meillä piisaa, todella. Tämä seuraava kappale on taas kittiläläisen Mirjami Keskitalon sävel ja sanat on Eeva Myöhäsen. Oliko se Eeva? Kyllä se täällä Kittilässä vaikutti, asui. Joo. Ja eli tämänhetkistä olotilaa en kyllä tiedä. Enkä siis sitä, että oliko hän ihan paikallisia, mutta vuosia kyllä täällä asui. Näille tuntureille. Hei, ja sanonpa tässä nyt kun hoksaan, että meillä on täällä apuna Annika. Ja jos te haluatte jotakin kysyä näistä laulusiulujen kappaleista, joita tänään kuulette, niin voitte heittää sinne kommentteja sinne liveen. Lähetykseen Annika niitä sitten sieltä poimii ja kyselee meiltä ja sitten kappaleiden välissä vastaillaan, mitä osaat.
kertoa teille tytöt, että meillä on katsojia aika kaukaakin. Ihan Omanista saakka lukee tuo. Terveisiä Omanille muun muassa. Mietin, kuka se on. Hetkinen, no Sarjanna on tuolta Sodankylässä, sinä voit sitten täydentää sen jälkeen, kun olet ottanut sieltä uuden soittimen, mutta seuraava kaksi laulua, kahden laulun tekijöissä meillä on sodankyläläistä sanotusosaamista myöskin. Eli tämmöinen kuin Jauhokalle valssi, siinä on sävel Kalle Jauhojärve ja sanat Arvo Ylitalon. Ja sitten toinen onkin tosi kesäinen kappale. Kyllä. Mutta mennäänkö Jauhokallen valssiin, joka on kyllä myös oikein kesäistä? Se oli ihana kesäinen Jauhokallen valssi. Seuraava kesäinen laulu meillä on Laulu keskiyön auringolle. Sen tekijä taas, tekijät ovat siis Yrjö Niemelä, sävellys ja sanat Anni Jokinen. Ja Yrjöhän oli todellakin pitkän linjan vaikuttaja täällä Kittilässä ja valtavan tuottoisa ihminen, sävelsi ja sanotti ja kirjoitti kirjoja ja opetti ja teki vaikka mitä elämänsä aikana. Ja Anne Jokinen on ollut sirkassa ja sirkkalainen, eikö? Oliko hänen ammatti, tietääkö kukaan? Niin, en kyllä tiedä sitä, mutta kauniita, valtavan kauniita runoja ja tekstejä, kyllä. Vanaamoja, laulu Leville ja tosi kauniita tekstejä, niin kuin tässäkin. Kyllä, Laulu keskiyön auringolle.
Kesällä me jatkamme tässä seuraavassa kappaleessa. Ja tämä on nyt semmoinen kappale, mitä ei löydy tuolta laulusiuloista, vaan tämä on otettu Lapin lasten laulukirjasta. Ja kappale on Kesäyön laulu ja sen on tehnyt Kari Koski. Mutta tämä Kari Koski oli
semmoinen salanimi eräälle radiotoimittajalle Lapin radiossa. Ihanan haikeita on kyllä nämä kesäiset valssit, aivan mielettömän kauniita. Niin ovat kyllä täältä yleisönkin mielestä. Täältä on tullut valtavasti kehuja teille, tytöt. Halusin, että saatte kuulla, koska kyseessä kun on tämmöinen live, että te ette näe tätä ihanaa, mitä täällä tapahtuu, niin saatte vähän kuitenkin tunnelmaa mukaan. Paljon jakoja, paljon sydämiä ja tykkäyksiä ja erityisen paljon ihania kehuja. Mahtavaa. Saatte lukea. Kiitos. Semmoisen ehkä voisi sanoa tässä näistä sovituksista, että jos jollekin on tekstit tai melodiakin tuttuja, niin se on hyvä niin. Siellä alkuperäiset hyvät kappaleet on tunnistettavissa ja me tuolla sitten Rallagroupissa niihin vähän hönkinhet tämmöistä omaa sovitusta. Mutta yhtä kaikki niin hienoja tekstejä ja hienoja sävellyksiä, että nämä suurin osa, paitsi pois lukien näistä muutamat, löytyvät siis niistä laulusiuloista, eli Taideseurastaalon julkaisemista nuottijulkaisuista, joita ainakin täällä Lapissa on varmaan kirjastoissa ja kulttuuritoimissa selailukappaleita. Ja sitten
te, jotka ehkä siellä on joku etelästä, niin sitten sieltäkin voi pii kaukolaina varmaan ehkä, mutta joo, mutta sitten tuuliseen yöhön, eikö kyllä vain? Tämmönen valtavan vahva kaksikko, tekijäkaksikko Kittilässä. Kaarina Puljärvi, Leena Siirtola. Molemmat oli opettajia ja muusikoita. Tai Leena oli tekstin tekijä, kyllä. Joo. Kaihoisaa oli siinä. Kyllähän se varmaan niin on, että jos täältä olisi joutunut lähtemään eikä tänne olisi voinut palata, niin ehkä sitä olisi syntynyt jotain tuollaisia tekstejä. Aivan upeita, upeita tekstejä. Niin on myös muistojen silloissa. Muistojen sillat. Tämän tekijät, jälleen Mirjami Keskitalo, löytyy tämän takaa.
mutta nyt säveltäjänä. Ja sanat tähän on Anni Jokiselta. Muistojen sillat. Niinpä me ollaan päästy, kuulkaa, aika loppuun. Meillä on valittu tähän lopuksi kaksi ihanaa kehtolaulua. Tuomitun kehtolaulu, Leena ja Leo Siirtolan, upea, upea, upea kappale. Ja toinen meidän viimeinen kehtolaulu on Hillasuun kehtolaulu. Hillasuun kehtolaulua kuultiin ainakin siellä Kittilä, kun vietti sitä 150-vuotisjuhlaan tässä pari vuotta sitten, niin silloin kuunneltiin Hillasuun kehtolaulua. Ja Tuomitun kehtolaulu, upea, kuorojen laulama, mutta tänään ei kuoroversiona. Sen latvaa pilvi pyyhki, päivä mennyttä sydän nyyhki. Aika unten unhon antaa, silta sen lasta kantaa. Syksyöstä vehreyteen, ikävästä läheisyyteen, hämärästä sarastukseen, tuskasta unohdukseen. Katsoa en sinun saisi.
taivas olkoon ruskoillan, untunen niittyvillaan. Täällä kuulkaa toivotaan niin kovasti enkorea, että tässä vähän sellaista painetta loisimme teille. Täällä on ihana yleisö ja haluan tässä kohtaa kiittää kaikkia Kulttuuriviikon seuraajia tuolla verkossa. Tämä on ollut huikea viikko ja ihana päättää näin upeisiin tunnelmiin, mutta kyllä miekin tahon sitä enkorea. Mutta mehän ei ole laulettu meidän viimeistä sovittua kappalettakaan. Eli Hilla, sun kehtolaulu on meillä, oli meillä ajatuksissa viimeiseksi ihan päätöskappaleeksi, koska onhan nyt jo ilta-aika ja lauantai-ilta ja kaikki mussukat täytyisi olla jo niin kuin siellä yöpuulla. Sinnehän mekin tästä, kun vain jahka kerkeämme, niin menemme. Hilla, sun kehtolaulu, siinä on Kaarina Puljujärven sävellys ja Tiera Alakunnaksen sanat. Ja minä kerkäsin sen verran katsoa yhdestä taideseura Staalon runojulkaisusta, että tämä Tiera Alakunnas on ollut kyllä aika tuottoisa tekstien tekijä, että en muista nyt hoksaa, että olemmeko me siellä Siulassa törmännyt Tieran muihin teksteihin. Mutta emmehän me toki kaikkea ole vielä larannut läpi. Mutta seuraavaksi kuitenkin Hilla, sun kehtolaulu, joka oli ajatuksena meillä viimeinen. Ehkä me sitten vielä siihen päälle jotain soitetaan. Joo. Kyllä. Hilla, sun kehtolaulu. Sade auringon
Näin on, näin on. Soitetaanko lumiperhosta? Soitetaanpa lumiperho. Sehän on mukava. Annika tuolla näyttää näin, nyt oli oikea kappalevalinta. Hyvä mei. Ja tuo lumiperhosenhan on säveltänyt Hannu Vimpari ja sanat siihen on tehnyt Pekka Kujala. Tähän meidän on hyvä päättää ja kuvitella ne aplodit, joita me kenties saataisiin. Mutta kiitos. Kiitoksia. Todella paljon. Ja kiitos myös kaikille muillekin, jotka on ollut tässä Kulttuuriviikossa. Kaikille tekijöille ja mukana olijoille. Kiitos, hyvää yötä.